Menkää tukee lipuotto. Nyt on hyvä palvelu. Harvalla pelipaikalla on kyllä niin paljon historiaa kuin mitä täällä. Niin, on tää kyllä varmaan. On tää kyllä aikamoisen rappi onkin kokenut, mut... Me päästiin niinku ollenkaan sotilameeseen. Oh. Me oltiin niin jossain tukikohtapassissa joku yksi päivä. Otetaan sit lääkete meiltä ja ammu sit toiseen. Joo. No nyt on tappeluhousut löytyy. Nyt on. Ja sitten teitä vastassa on vielä vahvempi punainen... No ei nyt ihan sopivan kokoinen punainen porukka. Eli kaikki ne osapuolet, jotka sieltäkin löytyy. Vähän toiselle puolelle tiet. Missä näet? Tuolla. Ah, joo. Missä on punainen lippu? Niin, punainen. Ne on kaikki aluksi punaisella. Joo, niin, aivan. Joo, sekin. Porukka oli siinä autossa. Sekin näkyy kartassa. Tuolla pitäisi olla yksi lippu. Auto jää sinne keskelle niinku ja just se. Tässä oikein. Joo. Koukku. Hyvällä tuuri, täällä ei oo ketään vielä. Tuo avaa tätä jokilinjaa tuon suoraan edessä. Joo. Täältä on vähän huono. On näkyvyys. Jep. En tiedä, pääseekö tuota kaveri paikkaamaan, siihen vissi ampuukin. Joo, se on kattoo niinku tuota aukkoa, mikä tossa. Se tota aika kova vetäminen, vaikka tähänkin sais kyllä tota. Jep. Näytä... Mä haen Miro. Penkka niinku näyttäis aika tyhjä. Miro! Valmiin. Valmis. Mä en tiedä, syöketäänkö me tuolta sivustosta vai tuleeko tuolta keltaiset nyt tuolta toiset puolet päin. Mihin tarvitsi lämäri? Ei vissi jääny. Aika hyvin meni mä tähän. Joo. No niin, sit suojaus sinne. Älkää onko kasas kaikki. Mä oon menossa tähän solmu. Nyt! Tänne seuraavalle! Niin. Kiitos. Oho, perkele. Nyt sun kävi huonosti. Sun paikkaus keskeytyi. Eikä nyt kellään kannata 150 metriä. Thank you.
mega lämäri. Saattaa mennä hetki. Otti irti. On varmaan useampikin. Joo, niitä lämäri taisi tippuu. Ottimot irti! Metsän puolella. Niin, palataanko suunnitelmaan? Joo. Sikä lähet sinne kuole. Mä en ajatellut tuohon mennä hiilaan, niin... Saatte ottaa tonne eteenpäin, jos haluatte kaverin peli. Joo, ja tuollakin menee. Se voi olla, että tilanne ohi, että sen saa kyllä ihan sen helposti. Vähän näyttää siltä. Näytti jo hetken, että jäbät menee eri puolelta puuta ja se tahtia se kaveri. Siis tuolla ja tuolla. Tossa on omia sitten ihan teknoon. Vetäkää turvaa toi kaveri, niin mene paikkaan se. Nopea vaan kaksi ajaa, käykää kiskoa se pois sieltä. Haluatko aakkosia? Mitä? Haluatko aakkosia? Voin mun varjaa. Oluokan lääkintämiseen tarjoaa karkki. Nyt on hyvä palvelu. Et mitä vaan koukkuu vaan ja lähemmäs. Ah joo, mulla on keske täällä. Eihän meitä halua ammuttavaksi sinne tulla. Sen takiahan täällä ollaan. Aika varma, että siinä kuopassa on keltaisia, missä me oltiin viimeksi. Missä kuopassa? Se bunkkerikuoppa, mikä on tuossa jossain vasemmalla. Mut sehän on kauempana. Eikö se vielä kauempana? Se on koko tämän metän jälkeen. Niin, okei, meillä on vielä siinä. Mietti, jos tossa on porukka. Oho, se tuli lähelle. Se tuli oikealti jostain vissi. Jumala! Niin se on. Asu se sinu. Juha kun lähdi. Joo, mutta tarkkari. Joo. Sieltä jostain alhaalta. Täytyykö näyttää kädestä kiinni? Emme tiedä, emme oo. Mulla kehenkään en oo koskenut tänään kyllä. Mulla on tarpeeksi lähekkää, niin ehkä tää on ihan ok. Joskus oli jo hyvä sääntö, piti koskea tai jotain. 45.06, haluatko aakkosi? No, voin mä ottaa sitä tarjota. No, parannusaakkoset. Mieliala-aakkosi. Joo. Onkos muuten paskasotainen? Tarkoitus on aina paska. No, periaatteessa oli. Onko lämäri valmi? Mitä, ootte sä kuolemassa jo? Mitä? Ootte sitten kuolemassa jo? Älä pressu piikille! Pressu takana, pressu piikille! T-
Tippu! Lipulla yksi vihollinen! Joo. Elä paikka Jupi tohon. Ah, siinä onkin lämmö, noni. Jees, mahtava äijät. Mahtava puska. Jos saatte veettyä se kaveri sinne puskaan, niin me tuu paikkaa se. Se on vissiin tästä eteenpäin. Himppa se matka. Ei oo kaukana. Menkää tukee lipuotto. Eli vähän eteenpäin. Joo. Auto tulee tukemaan! Käy vaan hakee se lippu! Noni. Rautaratta pois. Näet se siellä? Joo, mulla on kantamaan. No ne pitää saada vekeä nyt sieltä, että mä saan ottaa noin. No menkää ottaa tuon kaveri tuolta pressulta. Oh, te tilaa, oho, mehän. Ja sun panssari kiinni. Piippu jäi kiinni tuonne. Kyllä me tästä selvitään, niin... Juu. Mikä? Sitten on hyvin mennyt. Valmis. Tuossa oli äsken ainakin tuossa vähän matka päässä oli vielä vihollisia. Joo, ei se varmaan muu autako. Tämä koko alue on vihollista. Kyllä. Oi! Lääkintämies!